Landrekken CS:GO-turnauksen finaali on alkamassa tiistai ennen Teemu Vabbit Hiilinen haastattelun kertomaan vähän omasta urastaan eSportsin parissa. Teemu, mitkä fiilikset nyt Landrekkeella ennen finaalia? Aina se vähän jännittää tässä kohtaa. Sen takia mä tätä osittain teen, että jos tää jännityksen tunne lähtisi pois, niin sit lähtisi puolet tästä jutustakin pois. Että ihan hyvin fiiliksillä. Toivottavasti saadaan annettua hyvä show tonne suomalaisille ja päästään viemään eSportsin ilosanomaa eteenpäin. Mitä mieltä olet ollut tapahtumasta ja turnauksesta? No, tapahtuma oli aika vastaavanlainen kuin viime vuonna. Suhteellisen iso suomalainen lani. Turnaus on tarjosi tuossa niin pronssiottelu tarjosi pienen yllätyksen, koska mä itse veikkasin kanssa Paranoia eSportsin puolesta. Ja nyt katsotaan, miten tuo ennakkosuosikki 3D Max onnistuu kantamaan tämän ennakkosuosikin viitan. Alright, tosiaan finaalis kohtaa 3D Max ja Menase. Kumman uskot voittavan ja millä tuloksella? 3D Max vie 2-0, 16-8, 16-7. Itse varmasti oikein kartat taisi tiedossa. Käydään vähän sun eSport-uraa läpi tosiaan. Summaa sun uran alkuvuoteen 2010 asti omin sanoin. No, mä aloittelin silloin suhteellisen myöhään kuitenkin 2002 vuonna pelailemaan eSportsia siinä aikana. Siinä oli muutama kaveri jo vähän aikaisemmin aloittanut ja lähdin sellaisella vähän harvinaisemmalla pelillä, varsinkin nykyään kuin Day of Defeat liikkeellä. Siinä oli sellainen 3.1b-versiolla pelasin sellaisessa joukkueessa kuin Troll alkuun, mikä oli, meistä oli tosi hyviä kavereita, ollaan edelleenkin tosi hyviä kavereita. Se oli sellainen mun ikäisten porukka, mistä meistä nyt suurin osa on naimisissa, monilla on lapsia, niin kuin itselläkin, ja kasvettiin siinä, opeteltiin vähän pelaamaan. Ja se oli niinku se mun kasvattijoukkue, ja itse asiassa se oli tosi hyvä kasvattijoukkue, koska me tehtiin kaikenlaista niin häiriintynyttä, mitä voi tehdä nimityksellä Troll alla. Ja saatiin joskus turnauksiin bannit ennen kuin edes päästiin turnaukseen yhtään matsia pelaamaan, että tää oli tätä meidän hyvänlaatuista pelaamista, mutta sitten pikkusen kasvettiin ihmisenä ehkä siinä sen jälkeen. Mut sitten pikkuhiljaa mä parannuin siinä Day of Defeatissä, että musta tuli vaan parempi pelaaja koko ajan ja mä huomasin, että mä oon aika hemmetin hyvä jossain kohtaa, että mä oon niinku Suomen tasolla tosi kova ja pääsinkin sitten pelaamaan tällaisia niinku paljon parempia joukkueisiin sitä kautta. En hylännyt trolleja, kävin aina pelaamassa niiden kanssa muutama pelin ja pelasin Suomen maajoukkueessa ja jossain vaiheessa meitä oli tällainen kuin Spite-porukka, mikä oli yksi maailman parhaimmista Day of Defeat-porukasta. Päätettiin aletaan pelaa Call of Duty, kun se tuli ulos. Ja saman tien noustiinkin tosi kovaksi eurooppalaiseksi joukkueeksi ja käytiin niiden kanssa laneilla pelaamassa, voitettiin esimerkiksi ensimmäistä Call of Duty Assembly-turnaus, mikä ikinä järjestetty, niin me käytiin se sieltä voittamassa. Jossain kohtaa alkoi vaan, kun alkoi noita jälkikasvua ilmastumaan tähän peliin mukaan, niin alkoi tulee vähän joutu valitsemaan jo sen, että pelaanko mä huipulla vai onko mulla perhe ja työpaikka. Tää ei oikein ollut enää niin kuin yhdistettävissä hirveän hyvin toisiinsa. Ja mä päätin, että mä otan tämän työn ja perheen. Mutta en mä sitä eSportsia hylännyt, vaan mä aloin tekemään niitä muita asioita. Siihen aikaan Euroopassa oli tosi iso clan base, tällainen missä turnausalusta tai ottelualusta, missä käytiin pelaamassa otteluita. Se oli varmaan niin kuin Euroopan suosituin aikanaan ESL:n kanssa kilpailija. Menin sinne alkuun ihan tavalliseksi turnausadminiksi. Sieltä nousin sitten Game Supervisoriksi Call of Dutyssa, eli koko Call of Duty kuului mun alaisuuteen. Mulla oli siitä muutama alainen siinä, jonka kanssa pyöritettiin sitä. Kävin järjestämässä Eurokuppeja, järjestettiin 2 Euroopassa, olin siellä mukana ja jossain vaiheessa nousin sitten siellä statukseen Chief of News, eli vastasin niiden uutisoinnista. Siitä se mun uutisointikipinä on varmaan saanut alkunsa. Perustettiin sen jälkeen, tai siis huomasin, että Suomi oli perustettu tällä niin kuin Insignia Cadre-organisaatio, ja mä pyysin, että pääsin sinne mukaan vaikuttamaan, ja nopeasti tulikin sinne sitten päätoimittajaksi niiden sivulla cadre.org, mikä sitä aikanaan myytiin. Ja sen jälkeen on ollut tuossa setti perustettiin ja olin myös synnyttämässä Suomen elektronisen urheilun liittoa. Tässä niinku, ja selostusura alkoi joskus 2006 tällaisessa Game TV-porukassa. Me kierrettiin laneja oikeasti, kaikki maksettiin omasta pussista. Sen verran hauskana me pidettiin sitä ja oli tosi hauskaa kyllä aikanaan. Me oltiin niinku niitä pioneereja. Meillä oikeasti siihen aikaan ei ollut mitään Twitch-TVtä, ei ollut Ownedi, mikä nytkin on kaatunut. Ainoa keino oli lähettää dataa, oli lähettää sitä jonkun palvelimen kautta. Jos lanella ei ollut tarpeeksi isoa palvelinta, niin sitten se kuvanlaatu oli tosi kuraa. Mutta se oli ainoa keino. Ei ollut mitään ulkopuolista sellaista tahoa, mistä pystyisi lähettämään, niin kuin nykyään on. Ja se oli sellaista pioneerityöskentelyä, missä siis oppii itse tosi paljon. Ja mä tykkään muutenkin siitä, että pääsee olemaan niin kuin mukana vaikuttamassa heti alkuasioihin.
Sä sanoit tuossa ton vaikuttamisen ihan lopussa ja sä oot ollut tosiaan monessa mukana ja nykyäänkin sä oot sitten Ylen selostaja kunnostautunut ja Suomen elektronisen urheiluliiton hallituksen jäsen vai varajäsen? Varajäsen kyllä. Varajäsen tosiaan. Ja tästä päästään itse asiassa mun seuraavan kysymykseen, joka on se, että mitkä on sun uran tai eSports-uran top 5 muistorikkaimmat hetket? Muistorikkaimmat hetket? No, kyllä siihen kuuluu näitä peliuralta. Mä muistan, kun me pelattiin jotain Glampasen 3. divisioonan loppumatsissa Troll Clanilla. Se oli ihan mun ensimmäisiä, varmaan oltiin 1-2 vuotta pelattu siinä kohtaa. Ja me voitettiin se. Ja se oli, kyllähän siitä tuli sellainen fiilis, että jes, voitto. Sitten tietenkin ton Assemblyn voittaminen, kyllähän siitäkin saa omanlaisensa kiksinsä. Sitten mä muistan Kadred Orkin, kun kierrettiin noiden poikien kanssa maailmalla, pääsi siellä olemaan mukana. Ja ensimmäinen Ylen lähetys, mikä tuli, mä laskisin, niin se ensimmäinen Ylen lähetys oli se, mikä me tehtiin ensimmäistä kertaa TV2 silloin Summer Assemblyllä. Se oli tosi iso hetki kanssa. Ja 5. Minkä mä 5? Nyt mä oon 4 tähän kaivannut tosi hyvin. 5 on varmaan sitten Suomen elektronisen urheiluliiton perustaminen. Et olin siinä ihan alusta asti perustamassa sitä ja sitten oli ensimmäinen puheenjohtaja 2 vuotta. Et kyllä se on sellainen taho, mihin mä luotan edelleen, että siitä tulee sellainen vaikuttava. Me tarvitaan tällainen virallinen taho Suomessa. Sen lisäksi me tarvitaan hirveästi näitä paikallisia LAN-järjestöjä, me tarvitaan muita tahoja tähän, mutta me tarvitaan myös virallinen vaikuttaja. Ja Seuli on siinä tällä hetkellä paras. Mulla oli tähän väliin suunniteltu toinen kysymys, mutta sä toit Seulin tuossa verran hyvin esille, että puhutaan siitä hetki. Seulilla on todella merkittävä asema, mutta se on melko vähän ollut tällä hetkellä niin näkyvästi esillä. Mitkä sun mielestä on seuraavat vaikka 3 asiaa, mitä Seulin pitäisi saada seuraavan 2 vuoden aikana tuotua esille paljon paremmin, että Suomen eSports saataisiin ns. Parempaan tilaan? Mun mielestä on vain yksi asia, mikä mun mielestä on vastaus ihan kaikkiin, eli se on se oma liiga. Me tarvitaan se Suomen ihan oikeasti ja siitä mä oon vielä, onko se Seulin kokonaan järjestämä vai onko se Seulin alulle panema. Vähän samalla tavalla kuin mietitään jotain korisliigaa ja koripalloliittoa tai SM-liigaa ja jääkiekkoliittoa. Nehän on tavallaan naimisissa keskenään, mutta on omat organisaatiot kokonaan. Mutta se on hirveän suuri ratkaisu meidän kaikenlaisiin asioihin Suomessa, koska se tuo kaikille tekemistä. Meillä on täällä hirveästi pelaajia, joilla tällä hetkellä ei ole minkään näköistä tekemistä. Ei ole sellaisia, ne ei pääse näihin isoihin turnauksiin, koska ne ei ole tarpeeksi hyviä. Me tarvitaan sellainen hyvä liigajärjestelmä, missä on nimenomaan se SM-liiga siellä ylhäällä, missä on ne isot parhaat ja komeimmat pelaajat. Ja sitten me tarvitaan sinne ruohonjuurelle, me tarvitaan jotain divisioonasarjoja, tai jotain paikallisia viikonlopputurnauksia, jotain kuitenkin luoda. Ja se on, että liiton ehkä pitää olla se synnyttäjä, mutta en mä näe, että liiton pitää olla sitten se järjestäjä. Et liitto ehkä on se, joka laittaa sen käyntiin, tukee sen toimintaa, mutta kuitenkin se toiminta ydin tulee sitten sieltä omasta liigasta. Mun alkuperäinen kysymys ennen tätä Seulin kysymystä oli se, että mitkä on sun omasta mielestä sun uran top 5 töppäykset? Top 5 töppäykset? Hitto! Mitäköhän kaikkea mä oon mokaillut? Mä oon mokaillut mennään niin paljon elämässäni, mutta mulla on aina ollut sellainen motto elämässä, että jos et sä mokaa, niin sit sä et ole yrittänyt tarpeeksi. Et aina kun yrittää jotain, niin silloin aina tulee tehty niitä mokia. En sellaista tosi isoa mokaa mä en kyllä löydä mistään kohtaa. Ehkä välillä on ollut näitä saamattomuuden puuskia, mitkä lasketaan ehkä suurimmiksi mokaksi. On voinut vaikuttaa enemmän, mutta ei ole saanut itsestään niitä irti. Mutta en mä löydä sellaisia, tietenkin jotain turnaushäviöitä, jotain tällaisia, mutta ne on aika mitättömiä. Mä en löydä sellaista isoa mokaa. Syy on. Sä näin monen vuoden jälkeen, sä oot kaiken melkein kokeillut, sä oot ollut organisaatiossa, sä oot selostaa, niin mikä edellä jaksaa tuoda Tampereelle selostaa 2 tuntia 2 päivään? Se on se kilpailullisuus ja se on se yhteisö. Et mun mielestä tässä on ihan mieletön yhteisö tässä ympärillä. Tässä on ihan mielettömän hienoja persoonia, jotka tekee tätä työtä. Meillä on vielä sellainen, että meillä on hirveästi tässä sellaista pyyteetöntä vapaaehtoistyötä. Ihmiset tekee tätä omalla vapaa-ajalla, laittaa omaa rahaa tähän kiinni. Se on mun mielestä tosi hienoa. Mä arvostan sellaista, että tehdään jotain pyyteettömästi rakkaudesta lajiin. Ja sellaista rakkautta lajiin mustakin löytyy. Että tää on se yhteisö, missä mä oon kasvanut. Tää on se yhteisö, mihin mä oon pystynyt vaikuttamaan. Ja mä tunnen vähän sellaista
että kun mä oon kuitenkin ollut yksi niistä pioneereista, mitä tässä on tehnyt, niin tunnen vähän sellaista isällistä rakkautta koko suomalaista e-sportsia kohtaan.